Oli tammikuun loppu, kun jäin eläkkeelle. Minulla oli hyvä keinutuoli, mutta en nyt jäänyt siihen kuitenkaan. Korona oli muuttanut maailmaa, mutta heinäkuun alussa sain rokotukset ja maailma aukeni. Suomenlahden perukoilta, Suomen Kotkasta, lähdettiin purjehtimaan. Kesä jatkui hyvänä ja olosuhteet oli hyvät. Päästiin yli Baltikin. Pohjanmeri oli vähän tuulisempi niin kuin se pruukaa ja hyvin päästiin Englannin kanaalin poikki. Ja viimein saavutettiin myös Portugalin pasaati, joka toi meidät aina Kanarialle saakka. Täällä on lomailtu ja odotettu, stuuvattu ja varustettu vielä viimeisiä varusteita Atlantin ylitystä varten. Olen kieltäytynyt myöntämästä, että tässä varsinainen suunnitelma olisi, mutta on se 15.11. ollut eräänlainen maalipäivä, jonka jälkeen Atlantille voisi lähteä sopivasti ennen ARC:tä. No ei voi. Juuri nyt on kehittymässä Atlantille, juuri pasaatituulialueelle, varsin suuri plägä ja sen pohjoispuolella aikamoinen matala paine, jos ei nyt sentään myrsky. On aikaista lähteä Atlantille. Ja niinhän se onkin perinteisesti, että vasta joulukuun lopulla pasaatituulet yleensä stabiloituvat näillä seuduilla. Mutta on toinen tärkeämpikin syy lykätä matkaa Atlantille. Mikä ihmiselossa voi olla tärkeämpää kuin valtameri? No tietysti toiset ihmiset ja etenkin ne läheiset. Senhän takia niin monet meistä jäävät siihen keinutuoliin ja kuolevat. Maija ja Jonni, minun nuorimmat lapseni, ja äitinsä Maarit voivat pitää heti joulun jälkeen parin viikon loman. Ja kaiken matkailujärjestelyyrittämisen jälkeen päättivät, että mieluummin tulevat tänne maailman parhaaseen ilmastoon, Fuerteventuralle ja Lanzarotelle kuin Karibialle. Ja sehän tässä tilanteessa sopii. Olemme nyt siis El Hierrolla ja käännymme takaisin vastatuuleen lähes 300 meripeninkulmaa. Ja olemme sopivassa paikassa toivon mukaan sopivaan aikaan. Tämä on Artemis. Chaneux Melody. 34-jalkainen maston huippusluuppi. Valmistunut 82, eli yksi viimeisistä kaikkiaan 600, joita näitä tehtiin. Syvä V-pohja ja syvä, leveä ja painavakin köli. Ja nyt vuodesta 14 olen rakentanut ja valmistanut sitä valtamerikelpoiseksi. Se on vahva, merikelpoinen, itsenäinen off-grid-vene.
Ja nyt kotini. Ehkä ei alkuseikkailulle, mutta toivottavasti elämälle. Pimeässä tultiin Enstakan satamaan. Se on Mikon kertovan mukainen. Uusi, hieno ja tyhjä. Siltä tämä näyttää aamuauringossa. Tuostahan me yöllä tultiin. Siitä portista. Kuppila löytyi tästä lautta terminaalirakennuksesta. Täällä paikallispoliisi hoiti satamatoimistoa ja sehän on pragmaattista, selkeää ja tehokasta porukkaa täälläkin. Lauantai-aamu Lautta sataman kuppilassa. Kehittelin aamiaista. Enemmänkin tässä kehittelin, että josko keksis jonkun tavan vähän kiertää saarta. Tuolla on autovuokraamokin, mutta niillä ei ole autoja. No available cars, sanoivat netissä, kun kyselin. Suhteellisen halvalla myivät, ei oota. Mutta kyllä tästä bussikin kulkee. Seuraava ilmeisesti vasta kyllä puolen päivän jälkeen. Eipä se tämä pakettiautotaksikaan maksanut kun karvan verran toistakymmentä euroa pääkaupunkiin Valverdeen, jonne nyt kuitenkin oli lähes 10 kilometriä ylämäkeen. Oli niitä joku uudempi pikkukylä rannikollakin. Taustalla La Gomera. Näkymä Valverdeen. El Hierron ikään kuin pääkaupunki. Kuulemma ainut sellainen näillä saarilla, joka ei ole rannikolla. Koska rannikot on karuja ja suojattomia. Täällä asutus on aina ollut täällä sisämaassa tai ylhäällä. Tällaista on El Hierro. Jalkapalloahan pitää olla. Siinäkin on vaivaa nähty, kun tuo kenttä tuohon rinteeseen rakennettu. La Gomera. Bussin mukana sitten ajelin takaisin alas rannikolle. Ja ajelinpa 10
kymmenisen kilometriä rannikkoa pitkin edestakaisin etelään. Degrees 35.3 north, 017 degrees 55 west, 28 degrees 38 minutes north. Vielä kuunneltiin tarkkaan ja merkittiin karttaan kieltoalueen rajat ennen kuin lähdettiin. Puoli 1 ja 1 välillä maanantai, taitaa olla 15. päivä peräti. Vai onko se 14? Eipä sillä väliäkään oo, mutta ulos satamasta nyt lähdetään, eli Hierron Estakan satamasta. Täysin pläkässä. Satamassa ei tullut mitään, mutta säätietoihin luottaen. Nyt pitäisi tässä aamuyöstä tulla lähes idänpuoleisia tuulia. Päästäis pohjoisiin. Kyllä täältä ulkoilta löytyy tuulta. Ei nyt ihan 4 solmua päällä. Hyvältä näyttää. No nyt tuli 4 solmua. Kyllä se tästä. Kyllä nyt mennään sivutuulessa. Tuulen suunta on vähän parempikin kuin oletin. Mutta kyllähän se tulee. Tuulet tulee vaihtelemaan ennen kuin La Palmalla ollaan, jos sinne päästään. Se oli nyt tän ehkä noin 5:30, 5 jälkeen. Niin, no joo, 5 aikaa. Genuan falli katkis. Se on nyt vedetty Genua ylös spinnufallilla. Se saa kyllä toimimaan, kun se on myös toisesta päästä kiinni, mutta siitä menee reivausmahdollisuus. Tämä on tapahtunut kerran ennen. Vuosia sitten juuri sen takia nyt siinä on dyneema. Se oli vaijeri, joka katkesi tässä muutaman kerran. Ei siinä vaijeri tahdo kestää. No tää on kyllä kestänyt useamman vuoden tää dyneema, mutta siellä on ylhäällä sillä on kiusallinen tapa myös löystyä, niin me on semmoisesta rapulukosta tehnyt ylös sen fallilukon. Se on katkennut sen kohdalta. Se ilmeisesti hiertänyt tämän dyneeman poikki. En kyllä huomannut siinä viimeksi siellä käydessä mitään erityistä, mutta enpä nyt sitä nyt nimenomaan tarkastanut. Joo, se mikä nyt tietysti elämän normaaliin sääntöihin kuuluu, nyt kun Genuasta on reivausmahdollisuus
pois, niin tuuli kiihtyy. No, kyllä se nyt vielä on ihan kohtuu rajoissa. Siellä 8 metrin pinnassa, mutta tai no 7-8 metrin välillä. Joo, mutta vähän kallellaan mennään. Ja tietysti senkin takia olisi kiva saada pari kierrosta reivattua, kun mennään tiukasti vastaseen, niin sillä saisi latistettua tuota Genuaa. No, tyydyttävästi mennään nyt kuitenkin tälläkin tavalla vielä ihan oikeaan suuntaan ja jonkinnäköistä vauhtia. Se vauhti on siihen nähden, mitä tuulta on, niin vähän vaatimaton. Johtuen Kanarian virtauksesta. Näyttäisi, että sitä on lähes solmun verran vasta virtaa meillä tässä. Mutta joo, La Palmaa pikkuhiljaa lähestytään nyt. Nyt vaan sitten Genuan saa pois vain laskemalla. Taas projekti, niin siinä muutama ratsastaja, kyllä sieltä alhaalta. Tuosta muutama ratsastaja meni, nekin täytyy laittaa. No vähän tuli askaretta nytten taas. Tämmöstä tämä purjehdus on. Aina on askaretta. Komera ja sen takaa se aurinko varmaan kohta nousee. Joo, nuo ratsastajat ei olekaan rikki, vaan ne on tietysti irti, kun se oli alhaalla se purje. No, sieltähän se La Comeran vierestä aurinko nousee. Kovin kallellaan mennään edelleen, noin 30 astetta. Onneksi tuuli ei ole repivä ja puuskainen. Tässä La Palman taakse kun päästiin, niin vähän tuuli hilliintyy, kulkee Artemiskin vähän siveellisemmässä asennossa. Nyt näkyy tulivuoren purkausta tai sen seurauksia. Tuo on kai sitä tuhkakolumnia, joka siellä näkyy. Yölläkään kyllä mitään valonkajua tai liekkiä tai sellaista ei näkynyt. Mitä lähemmäksi tullaan La Palmaa, siitä vähemmän tulivuoren purkauksesta tietää mitään. Ja muutenkin vähän nyt alkaa olla semmoista postikorttipurjehduksen makua. Jos ei olisi tuo falli mennyt, niin olisi melkein täydellinen postikorttipurjehdus. Muutama luovi jouduttiin kuitenkin ottamaan heikossa ja vaihtelevassa vastaisessa. Palman satama. Lupa on saatu. Mennä sataman läpi marinaan
lupa sekä satamasta että marinasta eri kanavilla. Comprendo. Siitä lukon kohdalta se on hiertynyt poikki. Tässä on ollut Mobius Brummelin splice. Siinä niin kuin näkyy ei ole mitään vikaa, se vaan on tämä pintaköysi hiertynyt poikki, niin eihän se voi kestää enää. Mä luulen, että tehdään tähän uusi samanlainen. Huolletaan sitä niin kuin yleensä köyttä, eli seurataan heikoista kohdista ja sitten kun se alkaa näyttää siltä, että kohta se katkee, niin leikataan se heikko kohta pois ja ennen kuin se katkeaa. Niin, sehän se siinä on. Tämä on tosiaan kovaa kamaa tämä Dynema. Se ei millä tahansa leikkaannu. Tämmönen silmukkahan me siihen sitten ikään kuin tehdään. Eipä sattunut tuo kameran kuvausalue ihan paikalleen. Ja tästä aiheestahan löytyy erinomaisia kokonaisia videoita YouTubesta, joten en nyt rupea tässä toistamaan tätä ohjetta. Tälle silmukalle me teemme noin hävyttömästi tuhkaa. Tai siis mitä tuo on vulkaanista. Tää lienee vulkaanista paskaa, mutta päästään mekin tulivuoren purkauksesta kärsimään. Mutta naapurilla on vielä pahemmin. Ne on tässä ilmeisesti jonkun aikaa ollut. No, katsotaanko, josko tänään sais kannen suiskutettua. Se on ikävä, että tuo purjekki oli tuossa nyt levällään sen fallin hajoamisen vuoksi, niin sekin on siinä tuhkassa. Kuomusta puhumattakaan. Tämä nyt ensinnäkin tähän gigriin. No. Sitten gigri kiinni. Sen ei pitäisi. Sen pitäisi kestää siinä. Noin. Ja siitäkin pitäisi sit saada tämä. Joten Steam. Onnistaan se noin. Okei, tää on vuoristokiipeilijöiden vimpaimet ja vuoristokiipeilijöiden käyttämä menetelmä. Tämän voi tehdä yksinkertaisemminkin, mutta nämä välineet minusta oli yllättävän halpoja netistä tilas.
Jätetäänpä minut sinne hetkeksi kiipeämään. Joku haluaa kuitenkin pikkusen tarkemmin tietää mitkä välineet. Näistä tärkein on tämä grigri, joka aukeaa näin. Ja tuo pistetään sitten siihen köyteen mitä kiivetään ja tuo siihen vapaaseen päähän ja sen saa kiinni. Ja tuohon kun ripustaa puosun tuolin, niin se menee vain ylös. Kun se löystyy, niin vedetään tästä ja mennään ylös ja puosun tuoli pitää sen sitten siinä ja siinä voi roikkua luotettavasti itse, kunnes sitten päättää mennä alaspäin, jolloin otetaan tuosta kahvasta, jolloin se kääntyy ja löystyy ja päästään liukumaan nätisti alas. Se on tämän grigrin toiminta. No, tämä toinen varsinainen kiipeilyvimpain, se on itse asiassa vain kahva, johon voi ripustaa eri juttuja. Ja tämä kahva niin ikään liikkuu vain ylöspäin ja siinä on piikit, se ei tule alaspäin, ellei sitten ota sitä itse irti tuosta. Ja tähän sitten ripustetaan tavallinen naru, johon laitetaan jalka, niin sitten yhtä aikaa jalalla ja kädellä kun vetää, niin saa kovan voiman, helposti pääsee ylöspäin. Ja samalla siihen voi laittaa tämmöisen periaatteessa vain heittoblokin, jonka kautta vetää niin ikään sen vapaan pään, niin se grigrin kautta mennessään niin on helpompi käyttää. Tästä menetelmästä on muun muassa Erik Andrea kanavallaan No Bullshitting Just Sailing NBJS tehnyt erinomaisen kokonaisen videon. Suosittelen. Aika hepposia vimpaimia noin venemiehen mielestä, mutta eihän nämä ole tehty kestämään kuin ihmisen paino. Nyt tämä minun rakennelma tuolta. Sen pitäisi mennä. Sinänsä vaikein homma pitäisi nyt olla siinä. Nyt tuo on se minun pallilukkosysteemi. Teipillä on nyt merkinnyt sen, mistä se meni poikki. No kyllä se on se paikka, minkä mä epäilinkin. Eli tuo rapulukko sen nihertää poikki. Tuo kyllä varmaan pitää. Okei, nyt jos me otetaan tämä irti. Nyt me lähdemme alaspäin. Eli tämä on tämä grigrin varsinainen homma, että tämä alaspäin tulo on vähemmän ongelmallista. Okei, nyt se homma on tehty. Siinä se onkin nuo taas kauniisti paikallaan. Seuraavassa videossa ainakin odotellaan säitä ja kierretään vähän La Palmaa.